kun erikoistilanne. Ja Kaufmann ampuu kotilannut ja komea onkin maali. Kaufmann tasoittaa 1-1, kun 41 minuuttia on pelattu ja olipa erinomainen Kaufmannin maali. Takaisin Hongan pelaavassa kokoonpanossa. Kauden 10. ja kaiken kaikkiaan uran 78. liigaottelu tänään. Nyt on loistava paikka! Tapiolan huono nurmella. Honka siirtyy kuskin paikalle. Se on Lukas Kaufmann, joka antaa tämän määrämittaisen matalan keskityspallon taka-alueelle. Siellä on Ilveksen kolmen topparin linjan takana sopiva reikä. Juha Hakola laittaa päänsä väliin ja kotijoukkue kuskin paikalle tässä kamppailussa. Hongan kulmapotku, se tulee sinne aivan pilkun tuntumaan ja sieltä puskee pallon verkkoon Robert Ivanov, Honka toppari, ja Honka siirtyy 1-0 johtoon. 39. peliminuutti täyttyy juuri ja siellä juhlien keskellä oleva Honka toppari Robert Ivanov tämän ottelun. Jari keskitys Sumusalon päähän aika pitkälti, molempien joukkueiden kulmat ovat ensimmäisiin vastaan tulleisiin miehiin ja nyt sitten tulee Bounissa laukaus Emil Boltendengiltä, mutta niin on myös Tim Marin torjunta. Se on yksi tämän kauden kauneimmista toistaiseksi. Tim Marin venyttää ja pelastaa Hongan takaiskulta tässä vaiheessa kamppailua kauniilla torjunnalla, mutta Emil Boltendengin laukaus, se oli myös upea. Otko nyt sitten Voutilainen? On menossa, pysähtyy ja ei menekään, ja sitten kun on menossa ampumaan, niin silloin on liian myöhäistä. Jos olisi siinä Jörri Voutilainen vainoon mennyt ja ampunut, niin pallo olisi ollut ehkä maalissa. Nyt se on joka tapauksessa. Varhaan se Martin ampuu pallon yläkulmaan ja Honka johtaa 3-2. Ensimmäinen Varhaas Martin tekee vasta kauden toisessa, mutta mihin paikkaan? Avi Ervasin kauden ensimmäinen. Mikään torso ole, mutta Ala Myllymäki tuosta vauhtiin lähtee laukomaan muurin kautta, ottaa pallo kimmokkeen ja Mari joutuu tippaamaan sen ylärimasta yli. Hieno vapari, kun se tulee Varhaas Martinin takaraivosta. Anton Tuominen, Armand Kapas ja Martin Salin. Katsotaan tämä Honga hyökkäys ennen kuin mennään Ilveksen kokoonpanoon. Martin. Martin nostoon, ovella meneekö se maali? Kyllä se menee, Varhaas Martin on nero. Hän on nero, tuo on nerokas nosto ja Honka johtaa tätä kamppailua 2-0. Ai että miten kaunis nosto. Martin näkee, että sieltä on Mika Hilander tullut vastaan. Ivanovia vastaan, hyvin oikeaan laittaa Järvinen. Samantien jatkaa keskustaan, Severino tulee sinne, mutta Murray vähintään yhtä tyylikkäästi. Tilanne kuitenkin jatkuu, Järvinen pääsee tykittämään, Severino jatkaa ja Murray torjuu. Nyt on Tim Murray kyllä sitten Hongan selkäranka tässä tilanteessa. Ilvekselle jo 8. kulmapotku. Siinä aikanaan Lance Lahti debyytissään onnistui. Pallo tulee sinne Marinen luukulle. Mari osuu palloon nyrkkeineen, pallo boksista ulos. Järvinen laukoo, se kimpoilee ja niukasti yli. Ja siihenkö se päättyy? Kyllä se päättyy! Tim Murray hoitaa tuon homman. Honka hoitaa oman osuutensa kokonaan joukkueena ja voittaa tämän 1-0.